On ihanaa päästä radalle. No. Kokemuksia ja tuntemuksia siitä. Pelotti ensinnä. Sitten tuntui, että väsytti. Sitten välillä kun se tuntui ihanalta, niin välillä taas vähän pelotti. Oliko liian pelottava? Mikä olisi asteikolla 1–10? Siis eikö se oli ihanan pelottava, niin siksi se ei ollut liian Jaa, se ei ollut liikaa. Ihanan pelottava. Siis oikeesti minä tykkäsin. Hurjan tuntuista touhu. Varsinkin kun on aikaisemmin ollut. Siis se mikä on mulle tullut kokonaisuusfiilinki, niin mahtava porukka, koska on semmoinen rennompi meininki ja sitten kun on vähän lössiä. Ja musta on, niin kun, se on ehkä jotenkin helppo. Sitten itse kun tulee semmosena, ilmeisesti muutkin on sillä, että ei niin hirveän pitkään ajaneet. Mutta se, että kun minä olen jotenkin, tai no, miten se sanotaan? Olen tässäkin nyt ensikertalaisia ja muita. Mutta just se, että kun itse on vielä vähän enää pelottelee, siksi se on vielä helpompi tulla sitten mukaan, koska sitten tietää, että kaikki on semmoisen, keltä voi vähän kysyä. Niin. Ihan tosi mainio rento meininki, tykkään porukasta tähän asti. Joo. Joo, mutta alle 1:30 meni selkeästi. Mä vielä katsotte, mä jatkan. Mara ja Ava. Ja mulla on semmonen... Mikä on selkäpanssari? Mitä? Että pitäis mukaan olla selkäpanssarissa semmonen niin hyvä vyö, että pitäis ryhdiä. Jaa. Joo, että jutellaan vähän paremmalla ajalla. Periaatteessa kaikki on hyvin kiva porukka ja hyvä ilma ja vielä kun vehkeet toimii, niin on oikein kiva. Mites teillä aamupojakäsä meni? Piti käydä ostaa. No mikä sun numero? 74. Kauden kommentteja. No ihan hyvin mennyt. Tavoitteena oli, että ajalle tulee paljon rennompaa ja siihen on kyllä päästy. No niin. Ja Suzuki pelaa hyvin. No jalkat pitäisi saada uudet. Jaha. Ne lipsuu aika lailla. Onko sulla vakio vai? Joo, ihan validi. Joo, kyllä. Oho. Se on kuivan kelin aikoja nuo kuulee. Ei märällä kelillä tuommoisia aikoja. On vähän semmonen, että kun se ajaisi kato. Mielenkiintoista ja jännittävää myös niin kyytiläisen erittäin. Mukava Pakko päästä ohi, eikö se maatiriksi sama juttu? Ei vaan. Mä ajan just sille, kun miten se tuntuu. Ei tarvitse kilpailla. Ei kunhan käy kurvaille, ei tässä alata. Kurvaille ajauton kanssa, niinkö? Mitä? Kurvaille ja ajauttolaite päällä. Joo, just. No niin. Esko käy vetämässä vähän Koitetaan vauhtia. pysyä kuitenkin pystyssä nyt tällä kertaa. Nyt kun hymyilee, niin pääsee kuvaan. Nyt kun hymyilet, niin pääset kuvaan.
det var en gammel en sex och sånt. Se oli se oikein. Oikealle ihan lopussa, niin siinä mä avasin vähän aikaisemmin, kunnes löysin rajan. No eturengas on vähän. Mulla on varakatteet, mutta ei ole matkassa. Joo, noillahan ajaa vielä. Ei tuo pintajuttuja. Ei ole mikään mennyt. En tiennyt sitä, että kun joku kaatuu, niin kaikki pois radalta. Mä jo yhden kierroksen. Jotka oli lippuja, mutta kuulin vaan, että se on vain ei meillä oikein mitään lääkkeitä. mulla on ketoriin hottia, mutta meitä ottaa se nyt. Vakuutusyhtiö saadaan tuonne varastoon, ja tarvittaa oikein siellä. Silloin ne kuskaa sen vakuutusyhtiö. Joka tapauksessa ne kuskauksia saadaan joka tapauksessa. Oliko se perinteinen vika vai? peräkonttiin, sitten otin siitä nipun peräkontista. Tippa veti linjalle ja sisälle. Mä voin vielä sanoa, että tässä on nämä meissä. Joo, liian lähellä kantteria vaan. Siihen. No siitä kyllä. Osaatko niinku loikkasit koko pyörä siitä? Joo. No niin. Kaksi pikkumeisseliä, sitten oli se leviä pikkumeisseli, se lyhyt. Lähtee helposti. Eikö niissä Kyllä. Joo, se on ikävä. Tässä kaatuko se jo ennen vai menikö se? Ennen kaatu. Puolessa välissä oli jo nuri. Siellä näkyy jäljet, käydään kuvaamassa. Puolessa välissä tapit jo laahannon maat.